karhutarinoita takaa metsästä. Olenko ikinä teille kertonut, että mitä tapahtui viime kerralla? No eihän viime kerralla mitään tapahtunut, ja aloitetaanpas tämänkertainen jakso. Jaha, jotain on. Minä seison ilmassa. Jos minä muistan tarkoin, niin tuolloin minut pelasti suloinen mietenkään Nikala. Vittu, sä painat helvetisti! Annako minä anna sinulle vähän tekohengitystä? No niin. Ei se hengitä. Herää! Kilti! Minä olen elossa, mutta miten? Hyi helvetti, mun suussa maistui kuin vitu viina, hyi saatana! Olisit näyttävää respektiä sun pelastajalle. Minä olen erittäin kiitollinen ja sen kunniaks ollaks kavereita. Joo. Tämä minun paras päivä, minä löysin uuden ystävän. Asu anteeksi. Minulla on jotain ikävää kerrottavaa. Minä olen löytänyt uuden ystävän. Ketähän se mahtaisi olla? Se, joka saa minut aina vapisemaan jännityksestä. Siellä se on! Siellä se on! Kiitoksia ja näkemiin. Mä luulin, että meillä olisi ollut jotain ja sinä pitkutit minua. No, kyllä sinä varmasti löydät uuden ystävän, mutta minä tästä menen uuden rakkaani luokse. Minä olen aina niin tyhmä. Minä kun heti löydän uuden ystävän, niin ne aina petkuttaa minua. Minä olen niin yksinäinen. Minä ja minun autoni, minun sininen autoni. Minä olen kirottu, miksi kaikki aina jättävät minut. Voi tätä julmaa maailmaa. Onko se minun kohtaloni, että minun pitää aina kohdata ne haisevat läskiperseet? Mutta jos se onkin minun kohtalo, niin minun pitää sitä tehdä hyvää työtä ja minun täytyy myös pelastaa lepakkomies. Minä voin tehdä tämän, minä pystyn tekemään tämän, minä teen tämän, minä osaan tehdä tämän. Minä olen ainoa, joka voi tehdä tämän oikein, koska minä olen pelastajien pelastaja. Missä se auto? Ei taas. Onko tämäkin minun kohtalo? Miksi minulle käy aina näin? Julmaa! Voi julmaa! Kauhutarinoita takametsästä, no ei nyt ihan, mutta aika lähellä.